No niin, morjesta vaan taas, ja tervetuloa tämän päivän Marquee Matchups-videoon. Eli tänään tehdään tosiaankin tämän viikon Marquee Matchups, ja sitä ennen vielä yksi juttu. Eli jos sä oot jo tilannut mun kanavan niin hyvä, ja jos et oo, niin tilaa ihmeessä. Niin kuitenkin sit kun sä oot tilannut sen kanavan, niin paina ihmeessä kellon kuva, mikä siellä mun tilausboksi vieressä on. Ja sä saat siitä aina ilmoituksen, kun me julkaisen uuden videon. Meillä on YouTube viime aikoina aika paljon lakanoja, niin kun kaikki mun videoita ei oo tullut teidän tilausbokseihin, niin kun mä en tiedä mistä se johtuu. Niin kuitenkin pistä painahimessa sitä, jos vaan haluat auttaa mua. Niinku se olisi tosi jees. Moi! Kiitoksena teille tämän kanavan huikeasta tukemisesta. Mulla on nyt käynyt tämmönen 250 euron lahjakortti giveaway, mistä voit voittaa joko Xboxille tai Playkalle niinku tämmösten lahjakortin. Ja tää on sellaisella sivulla kuin klean.io. Mä tän linkin tonne videon kuvaukseen tonne alas. Siellä on niinku helppo järjestää kaikennäköisiä giveawayita. Ja sä voit osallistua tähän tilaamalla mun kanavan, mutta sä voit myöskin parantaa sun chanceja voittaa katsomaan muus mun videoita ja seuraamassa Twitterissä ja näin poispäin. Sieltä niinku löytyy paljon lisää infoa sieltä sivustolta. Ei siinä, mennä nyt videon pariin. Et kuitenkin Marquee Matchups tältä viikolta, palkinnot mä näytän ne nopee. Eli kun tekee kaikki, sit saa yhden megapäkin, se on ihan jees, 35 tonnin paketti. Sitten on All Players Packin saa tästä. Täältä saa yhden Premium Gold Players Packin, täältä saa yhden Premium Gold Packin ja sitten vielä Jumbo Premium Gold Packin. Eli 1.35, 1.25, 1.15, 1.7.5. Ja sitten yksi on tämmönen All Players Packin, niin tän arvoa ei oikein voi mitata, kun näitä ei kaiketi koskaan ollut. Muistaakseni Storessa. Kuitenkin mä niin kuin sen verran tässä niin kuin otin tavallaan etumatkainen tätä videota. Mä tein tämän yhden valmiiksi, että tähän täytyy niin kuin ostaa jonkin verran pelaajia valmiiksi. Siinä oli sen verran hommaa, että jos olisi vienyt niin kuin aika paljon aikaa tästä videosta, jos mä niin kuin tehnyt sen livenä. Että mä sitten niitä valmiiksi lukottamatta submittamista. Ja nyt submitetaan vaan tästä, niin saadaan toi All Players Pack. Tää niin kuin itsessään ei ollut mikään vörtti, että niin kuin toi makso, niin kuin noi Australian liiga pelaajat maksaa tällä hetkellä jonkin verran. Ja sitten niin kuin toi All Players Pack, kuitenkin se on aika köyhä paketti sinänsä. Sitten on Stade Rennais vastaan FC Nantes, se me tehdään tässä livenä. Eli yksi Stade Rennaisin pelaaja vähintään plus yksi Nantesin pelaaja vähintään, ranskalaisia minimissään 7 ja Re-pelaaja minimissään 4. Overall 8 ja Chemistry 85 näyttää aika helpolta. Helpolta, että toi mennään vaan tästä Ranskan liikaa ja tsekataan toi ekana toi Nantesin pelaaja. Kyllä mä uskon, että niitä löytyy tästä vaan. Joo, näitä on useampikin kultainen. Se overall 78, joten pistetään vaikkapa, ja ranskalaisia 7, että Rio soveltuu niihin molempiin ehtoihin oikein mainiosti. Ja sitten toi Stade Rennaisin pelaaja, otetaan sieltäkin kuin ranskalainen mielellään. Että täytetään sitä, jos vielä niinku ranskalainen Re-pelaaja, no tässä on useampikin, tää Courgroup on niinku aivan bueno tähän haasteeseen, että siitä vaan se. Ja loppu sit vaan Ranskan liigalla, täytyy vaan pitää mielessä noin niinku Re-pelaajan vaatimukset, plus toi ranskapelaaja ja overall, eli tästä vaan mä pistän tonne eni. Ja sit tsekataan ekana LB:t, eli LB:tä, otetaan vaikkapa toi Kurtsava vähän turhan kallis ehkä tähän. Et mä käytän tähän ennemmin vaikkapa tätä, otetaan tosta toi Morel, ei se ole niin tarkkaa. Toppari, tähän vaikka toi Yangeen biiva voisi olla hyvä ja sitten, eks tää Le Marchand on ihan pätevä? Kyllä varmaan, että toi Perinsa on jälleen kerran ehkä, ei se mikään kallis ole todellakaan, mutta ehkä vähän turhan hyvä tähän haasteeseen kuitenkin. RB:tä vaan seuraavaksi, tosta Dante. Meillä on nyt ranskalaisia niinku nää kaikki, et se tulee helposti täyteen, mutta pitää muistaa noin Re-pelaajat vielä, niitä eikö se nyt ollut 4, joo. Otetaan ennemmin toi Entep, sillä saattaa olla jotain arvoakin, meillä siitä tuli Wolfsburgiin, tai niinku se siirtyi Wolfsburgiin, niin toi kortti ei oo enää paketeissa. Podmeria tosta vaan, ja sitten, otetaan vaikkapa tosta, täällä on yleensä arvoa, tää on sen yhden, edelleen se Lacazette ja SPC:n takia kohtuu kallis ollut perinteisesti. Toi André Debu Lassanan tiara menee oikein hyvin, koska mä en sillä kuitenkaan tee silleen mitään. Ja se niinku nostaa samalla overallia. RM:ksi joku mahdollisimman huono oikeastaan. Otetaan tämä Thomasson. Ja sitten vielä joku. Itse asiassa on toi Nantesin pelaaja. Ehkä sitä ei kannata uhrata kuitenkaan, vai tsekataan onko sillä mitään arvoa. Et jos sillä on kaksi, okei, se myy yli 2 tonnia. Eli nämä Nantesinkin pelaajat kannattaa ehdottomasti myydä. Pistetään tuolla 1900 start pricella. Mä sitten myyn noin loputkin, mutta mä en sitä varmaan kuvaa, että ei kuulu kuitenkaan liikaa aikaa. Sitten joku muu RM tästä vaan, vaikkapa toi tää äijä, sillä ei pitäisi olla mitään arvoa. Ja tsekataan, ettei meillä on enempää Stade Rennaisin. Toi RP, sinnekin meni Stade Rennaisin pelaaja. Joten silläkin, onko sillä arvoa? On sillä vähän, että sekin lisätään vaan myyntiä, pistetään joku muu RP. Näin, ja sitten joku toinen RP. Itse näistä kumpaa, kun mä haluan uhrata, mä pistän jonkun topparin. Eihän tässä, mikä chemistry tässä oli, mä tsekkaan sen kanssa. Että jos on 100, sitten ei se välttämättä onnistu, mutta jos se ei ole 100 vaatimus. Toi chemistry 85, okei, eli se menee kyllä. Siihen vaihtaa vaikka ton Basa, mä en viitti sen tarkemmin katsoa. Ja sitten vielä strikeri kruunaamaan kaiken. Tänne tulee, meidän kaikki ehdot on täytetty käytännössä. Täyttääkö tää overallin? Kyllä vain, eli siitä vaan.
En viitti edes lausua, että on turkkilainen nimi, joten se lausuminen voi olla vähän vaikeeta. Niin tästä vaan Submit saadaan toi Premium Code Players Packi. Itse asiassa tästä niin kun haasteesta suhteessa, että kuinka helppo tää oli, niin toi palkinto on musta aika hyvä, vaikka ne Premium Code Players Packit ei läheskään aina niin kun tarjokaan mitään hyvää niistä itse paketeista, niin siltikin, niin kun jos ei tätä kokonaisuutta haluakaan tehdä, vaikka musta kannattaa tehdä tommosti kaikki, mutta siis jos ei halua, niin tehkää vaikkapa pelkästään tää, niin kun oikeesti kannattaa. Sitten tähän haasteeseen tässä pitää olla niin kun noita Leipzigin plus Hoffenheimin pelaajia yhteensä 2. Tsekataan vaikkapa toi Leipzig, joka sieltä löytyy tyyliin. Mä tsekkaan noin muut ehdot kans ihan just. Eli toi Leipzig on tossa, tästä näin vaan. Ja mitä muita ehtoja? Bundesliga-pelaaja pitää olla kaikki, re-pelaaja vähintään 2, kaikki pitää olla kultaisia, chemistry 90. Tää ei vaadi mitään käytännössä. Mä otan tosta vaikka Papadopoulosia, jos... Miten tää sanotaan, mä en tiedä. Kreikkalaiset nimet ei koskaan ollut se juttu mulla. Mutta nyt näytetään toi, että sitten loppu pitää olla vaan Bundesligaa, niin kuin re-pelaaja meillä on jo 2. Eli nyt vaan ihan random non-re-pelaaja. Tästähän tuli palkintona 15K päkki. Että niin kuin silleen ihan jopa hyvä palkinto mun mielestä. Onkohan noilla Leipziginkin pelaajilla jotain arvoa, ja noilla Hoffenheimin meinaa, jos on, niin niistäkin mä mielellään niin kuin myyn ylimääräiset pois, koska kannattaa aina myydä, kun vaan niin kun arvot jollain pelaajalla nousee. Ehdottomasti silloin on oikeasti aika myydä. Tuosta vaikka Stob, mikä tää oli? Strobl. Okei, nyt mä tsekkaan tän Papadopoulos. Antaa olla, miksi mä edes koita lausua, itellä on mitään hintaa, okei. Eli se on ihan fine tossa. Ja RP:ksi sitten vaikkapa Hilbert. Nää on oikeastaan niin simppeli, että periaatteessahan mun ei niinku tarvitsisi tästä mitään video tehdä. Mut sit taas kun mä oon kerran aloittanutkin, niin en mä tätä viitti keskenkään lopettaa. Schäfer, LMX sitten joku vaan, joku halpa äijä, vaikkapa tosta. Mä koitan aika usein saksalaisia uhrata, jos vaan mahdollista. Ihan siitä syystä, että yleensä nämä erimaalaiset, niin kun niillä on tuppa olemaan aika usein arvoa. Jos tuli joku, tulee vaikka erikoisempi challenge, missä vaaditaan vaikkapa niin kun espanjalaista Bundesliigasta, niin just silloin noilla on kysyntää. Mutta kun saksalaisia on Bundesliigasta tietenkin kaikkein eniten ylivoimaisesti, niin niitä kannattaa uhrata ehdottomasti, jos vaan mahdollista, koska mun mielestä on ainakin fiksua, että niin kun tää keitäkin. Täällä voisi joskus olla hyvinkin arvoa enemmänkin, jos... No esimerkiksi olisi vaikka sellainen Bundesliga Challenge, missä vaadittaisi 11 eri maata, niin toi olisi aika validi valinta sellaiseen. Clemens tosta, ja sitten vielä kärkeä joku äijä. Tänne päätyy, kuka tänne päätyykään, vaikkapa tuolta toi Petersen, koska sen mä spottasin tosta. Mä en tiedä, mä olisin voinut kenet vannosta uhrata periaatteessa, mutta Petersen nyt päätyy tähän. Siitä Submit saadaan sieltä Jumbo Premium Code Packi. Ja sitten on vielä viimeinen tehtävänä, eli Fulham vastaan Hull City. Fulhamin ja Hallin pelaajia minimissään 2 yhteensä. Samasta maasta maksimissaan 4, eli just niinku tällainen, missä tarvitaan tiettyä maata. Tai sitä ei ole tiettyä maata, mutta kuitenkin niinku saa olla maksimissaan samaa maata tiettyä. Niinku tarvitaan periaatteessa eri maita. Niin just tällä näillä eri maalaisilla on arvoa yleensä. Pitää olla vähintään hopeita, eli saa olla kultaisia myöskin. Ja chemistry vähintään 8-5. Okei, varsin simppeliä. Fulhamin pelaaja, mä en tiedä. Pelaatko Fulham tuolla Englannin kakkostasolla? Taitaa pelata. Joo, siinä on Fulham, niin Fulhamin pelaajia, vaikka Scott Parker, eikö se ole ihan pätevä tohon, ei sillä tuskin paljonkaan arvoa, ja pitää muistaa myöskin ne maat, että en sit pistä niinku liikaa samaa maata, ja sitten toi Hallin pelaajat vielä, Hall löytyy toi, ai niin, oliko se Valioliigasta peräti? Pelasko Hall Valioliigaa? Joo, pelas. Mä ajattelinkin. Mut sit mä jotenkin niinku tuli mieleen vaan, kun niinku tässä vaaditaan Halli ja Fulhamin pelaajat. Onko se sit niinku, onko se samasta liigasta vai ei? Mä ehkä se johtuu siitä, että toi niinku, onkohan nää jossain kabissa vastakkain. Mä en oikeesti tiedä. En mä oikein seuraa mitään Englannin kappeja tai mitään tällaista. Mut en mä oikein muutakaan loogista syytä keksi, että miksi just tällainen. Tai siis totta kai siis nää kohtaa kyllä joo, koska Markin Matchupsit tietenkin niinku käsittelee sellaisia tulevia matseja, mutta siis että missä ne kohtaa, onko tää tyylin FA Cup vai Liiga Cup vai missä nää kohtaa, kertokaa joku tuolla kommentissa, joka seuraa enemmän näitä Englannin kappeja, ihan vaan mielenkiinnosta. Toi toppari, otetaan vaikkapa tosta toi Cameron, koska pitää muistaa, että ei saa olla liikaa samaa maata. Toi Parker nyt saa tässä varmaan vaan punaisia linkkejä, kun mä teen tälleen niinku valioliigapainotteisen, mutta kun se chemistry on vähintään 8-5, niin se pitäisi tulla silti kuntoon oikein mallikkaasti. Tosta vaikkapa tollasta äijää, sitten RP:tä. Mä tiedän, mä niinku selan aika paljon noita sivuja tälleen, kestää vähän, mutta kun en mä halua uhrata mitään kauhean arvokastakaan. Ainakin mä koitan uhraamatta mitään arvokasta. Totta kai välillä sinne niinku eksyy joku arvokkaampikin pelaa vahingossa joukkoon, mutta niinku... Andre Debul Lamela, se on ainakin hyvä tohon, koska Lamelakin sillä ei ole mulle oikeastaan mitään, tai mulla ei ole sille mitään käyttöä, koska niinku, ei se vaan oikein silleen nappaa.
Että jos oikein laitetaan pitää jotain valioliigasta peluttaa, niin kyllä se on niin kuin joko Mahrez tai sitten Willian. Että Lamela ei kyllä mulla käyttöä näe. Tästä vielä pari spottia, eli LM ja sitten Strikeri. Chemistry oli nyt 7-5 tossa, mitä tsekkasin. Englantilaisia, kuinka monta meillä on niitä? 1, 2, 3. Okei, meillä saa olla vielä yksi englantilainen. Otetaan se vaikka tonne kärkeen. Otetaan tosta toi. Itse asiassa otetaan tosta toi. Ja sit kärkeen joku eri maalainen vielä. Niin sit tää on sitten sillä selvä tää koko markkimatch. Sit vielä paketit avaamatta. Se on totta kai näistä niin kuin paras osuus ainakin mun mielestä. Eli täältä päätyy kärkeen vaikkapa. Vaikkapa toi Kalleri. Ja näin ikään on tää tehty. Tästä submit. Ja sitten on koko homma hoidettu. Eli näin tässä vielä tulee marquee matchups completed. Oli kyllä taas jälleen kerran tosi helppo marquee matchups. Ei niin kuin, no se Australian liiga. Se vaatii niin kuin vähän coinsa, jos ei niitä ole valmiiksi klubissa. Ja multahan puuttu niistä niin kuin osa. Osa, että tarvii ostaa muutama niin kuin muutamalla tonnillakin. Että se oli vähän sääli, mutta siis muuten tosi helppo. Helppohan noin käytännössä aina, mutta siis niin kuin myöskin halpa. Että kyllä mä sanoisin täysin vörtti niin kuin, että kuitenkin näistä saa sen megapäkin. Ja löytyy 15-25 tonnin päkkiäkin, että niin kuin ei silleen ollenkaan paha hintalaatuisuuden, vaikka se Australia vähän coinsia viekin. Aloitetaan tästä All Players Packista, tästä nyt tuskin tulee mitään, että tästä tulee 12 pelaajaa, 4 niin kuin pronssia, hopeita ja kultasta, ja vaan yksi niistä on rare. Eli se lähtee tästä näin, mitä täältä tulee? John Terry. Mut siis niinku näistä yleensä mun re-pelaa on ollut niinku tyylin pronssi. Ja nyt tulee niinku 84 kultainen pelaaja, silleen vähän yllätyin. Toki se on vaan John Terry, mut siis niinku tällaisesta päkistä oikein hyvä. Ja vielä tulee joku MLS-pelaajakin tossa oli, et silläkin voi olla jotain arvoa. Ei, näillä ei kyllä tuskin oo kenelläkään, että mä ihan puhtaasti tiskardaan, mut siis ei ollenkaan paha aloitus. Tolla tästä päkistä ei oo John Terry, ei se mikään älytön oo. Mut kyllä tollakin on niinku käyttäis, kun tuotaan SPC:tä, mihin tarvii ratingiä. Sitten Premium Code Pack, ihan perinteinen 7,5 koon. Mitä tulee tästä? Mulla muuten tuli tätä ennen tänään pakettien avauskin. Toi Firmino, joo. Mä ajattelin, että ei se Coutinho voi olla. Coutinho on muutenkin cam ja plus se on isompi flare. Katalista Firmino. Nää nyt antaa ihan hyvin. Niin mulla tuli kuitenkin tän aiemmin paketti, koska tsekkaa ihmeessä sekin. Mä jätän varmaan linkin tonne videon kuvaukseen tonne alas. Siinä avattiin paketti, jotka oli puoleen hinta. Se oli aika siisti juttu sinänsä. Tästä Jumbo Premium Code Packi sitten. Tähän me sanotaan ihan hyviä, että niinku Firmino, Katalista ja Terryä. Ja on avattu vaan kaksi huonointa. Et musta tuntuu, että näistä nyt tulee joku walkouttikin jostain näistä. Jotenkin mulla on sellainen fiilis. Mitä tulee täältä? Okei, sit tuleekin pienempää flareä. LP, se on toi Wendell. Ihan solidi äijä sinänsä. Mutta niin kun jos Bundesliga-tiimejä tekee, niin mä käytän Alabaa vaan, että en mä Wendellille tee mitään. Katsotaan, jos siitä saisi jotain myytynä, en osaa sanoa. Ja toi... Tää Lopes saattaa myydä jotain. Ne vaan jostain syystä Benfican pelaat aina silloin tälle myy. En mä tiedä mitään yksittäistä syytä siihen, mutta ne vaan sattuu myymään aina välillä. Sitten toi Premium Code Players Pack. Avataan se vaikkapa tästä nenällä. Mitä tulee täältä? Come on, EA. Ei ainakaan walkouttia, ei isompaa flareäkään. Cammy. Wow, Moutinho 83, okei, ihan ok pelaaja taas, mut ei niinku minkäänlaista käyttöä mulla. Paljon duplicateja, joista Diadit ja saattaa myydä jotain, ja muut sitten tuskin myykään, ei tässä ole mitään sellaista, mikä olisi marquee matchup, sen ainakaan niinku nopeasti spot. Vai oliks Hoffenheim? Saattaa olla, mutta ei tää kyllä, no kyllä tää niinku, kyllä tää vähän myy, 550 bit, mä laitan sen 500 start price näin. Ja sit mä discardaan nää loput. Ja sitten vielä paras viimeisenä, eli megapäkki. 30 itemiä, 26 kultaista, 18 rare. Nice. Tästä voi tulla jotain. Mä avasin näitä aiemminkin 5. Mä en vitti spoilata, mitä sieltä tuli. Mut nyt jotain hyvää IE. Siellä on hullu Team of the Week. Katsotaan, mitä tulee. Ei oo walkoutti. Vähintään 84. Katsotaan, kuka se on. Se on Thiago, 5 tähden skillaa ja Bayernista. Ei sen kummallisempaa. Thiago, Terryä, Katalistia, Firmino, jotain ihan ok-kamaa näistä tuli. Eipä näiden tekeminenkään juurikaan maksanut, jouduin pari australialaista ostamaan, muut löytyi valmiiksi klubista. Ei sen isompi homma, että kyllä nämä kannattaa tehdä. Arsene Wenger tulee sieltä myöskin, se saattaa ehkä jotain myydä, vaikka tuskinpa sillä kauheasti kysyntää loppujen lopuksi on välttämättä, en ainakaan tässä vaiheessa. Että ne, jotka sen olisi halunnut, niin, tai ne, jotka sen on halunnut, on myöskin se jo varmaan hommannut. Mut, siinä oli tää marquee matchups, ihan ok paketit voisi sanoa, et ei nyt mitään niinku sen kummallisempaa. Mut, fine. Kyllä mä ihan, niinku en mä mitenkään pettyneenäkään lähde kotiin, tai kotonahan mä oon, mut kuitenkin. Tajusitte pointin, jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia. Ja jos sä tulet vielä mun kanavaa, sä voit tilata sen parempaa oikein puolemmasta logoa tossa. Ja tässä vasemmalta on pari videohtotusta, mitä sä klikata ja tsekata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraamaan myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit löytyy tuota videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Mut ei siinä video on, se on moro.